Moi, mä oon Juho Rentalta. Tällä videolla me näytetään, kuinka Dino 105 TL käytetään. Henkilönostimia käytettäessä käytä putoamissuojaimia, kypärää ja muita turvavarusteita työn mukaan. Suojalasit, hanskat, turvakengät. Otetaan ensimmäiseksi nostin pois auton vetokoukusta. Ensimmäisenä kytketään käsijarru. Jos nostin on rinteessä, niin on hyvä käyttää pyörien takana pyöräkiiloja, koska tämä käsijarru ei ottaa aika huonosti tuonne taaksepäin jarruttaa. Sen jälkeen lasketaan tämä nokkapyörä alas, eli täällä on tämmöinen veivi. Vapautetaan se tonne, kiristetään. Noin. Sen jälkeen voidaan ruveta tästä veivistä veivaamaan ja samalla nostetaan tästä vetoihan kahvasta. Se nousee tuolta pois. Noin. Sitten poistetaan täältä valopistoke pyöräyttämällä. Noin. Ja hätäjarruvaijeri myös tästä peräkoukusta irti. Nostimelle täytyy tehdä päivittäinen tarkastus, eli käytä muistilistaa hyväksi, mikä löytyy tuosta tarrasta ohjainpaneelin vierestä. Tarkastellaan nostimen yleinen kunto, ettei kuljetuksessa ole tullut mitään osumia ja renkaiden kunto. Katsotaan, ettei ole mitään öljyvuotoja missään, kaapeleita poikki. Lavalla ei ole mitään turhaa rojua. Kaikki on kunnossa. Huomioi myös ulkoiset olosuhteet, esimerkiksi maapohjan kunto, mihin se nostin ollaan tasaamassa. Onko paljon tuulta, mikä on lämpötila, onko jotain esteitä, voimalinjoja, vaaran paikkoja, kun rupeat käyttää nostinta. Seuraavaksi kytketään koneeseen virta, eli jatkojohdolla pistokkeeseen. Tässä on hyvä huomioida, että täällä ei ole pikavirtasuoja lauennut, eli nämä valintakytkimet pitää olla tänne oikealle päin ja näkyä täällä punaiset värit. Nyt kun koneeseen on kytketty virtapistoke, me halutaan seuraavaksi siirtää hieman tätä nostinta, niin valitaan tästä avainkytkimestä yksi napsu oikealle alaohjaus. Samalla tämä merkkivalo kertoo täällä, että koneeseen tulee virtaa. Kytketään nämä ajorullastot molempiin pyöriin kiinni koneen molemmin puolin, eli väännetään tästä kahvasta itseenpäin niin, että se napsahtaa tuonne pohjaan asti. Ja samalla lailla tänne toiselle puolelle, eli tästä kahvasta vedetään tänne pohjaan asti, jolloin ajorullasto tulee kiinni tuohon pyörään. Kytketään koneeseen virta päälle painamaan tätä vihreätä nappia kilpikonna. Ja ohjainlaitteet löytyy täältä. Molemmille pyörille on oma ohjain. Jos halutaan tuonne peruuttaa, niin laitetaan nämä kytkimet tuonne menosuuntaan. Samalla on hyvä huomioida, että tämä kaapeli ei sotkeenut tuonne pyörien alle tai muualle. Kone on nyt hyvällä työskentelypaikalla, niin seuraavaksi lasketaan nämä tukijalat alas. Kytketään tuolta virta. Tukijalaohjaimet löytyy täältä. Jokaiselle jalalle oma. Joo, eli lasketaan tukijalat alas pareittain. Siten, että nämä aisanpuolimaiset ensin, ettei tuo nokkapyörä rikkoonnu. Sitten takatukijalat. Tukijalkojen alla on hyvä käyttää tämmöisiä aluslevyjä, varsinkin jos on pehmonen alusta. Ja nostetaan konetta ylös, niin ylös, että renkaat nousee ilmaan. Ja sitten katsotaan täältä vaateriin kone. Ja vesipallo on tuolla keskellä, rinkulan keskellä, kun kone on vaaterissa. Kun tähän syttyy vihreä valo, se on indikaatio siitä, että tuenta on kunnossa. Nyt kun kone on vaaterissa ja tasattu tukijalalla tuohon oikein, käännetään tästä valintakytkimestä oikealle, eli yläohjaus valittuna, jolloin voidaan työskennellä tuolta korista. Kun rupeat työskentelemään, niin huomioi korikuorma, eli maksimissaan 130 kiloa kuormaa.
äläkä lisää tänne koriin lisää kuormaa, kun se on ylhäällä. Äläkä aiheuta nostimeen sivuttaisvoimia, eli maksimissaan toi 200 newtonia. Seuraavaksi kiivetään tuonne työkoriin. Tukeva kahden käden ote plus jalka. Ja turvavaljaat pistetään kiinni, koukku tähän sille määrättyyn paikkaan. Ja sitten voidaan lähteä työskentelemään tuonne ylöspäin, eli täältä valitaan kilpikonnasymboli, mikä on hidasnopeus, tai jänissymboli, joka on sitten vähän nopeampi liike. Eli painetaan tuo nappi pohjaan. Sitten mitä halutaan liikettä tehdä, eli pääpuomi ylös tai pääpuomi alas. Teleskooppi ulos, teleskooppi sisään, alavaudun kääntö molempiin suuntiin. Ja tuolta löytyy vielä erikseen sitten korin kääntö, valintakytkin. Tuosta löytyy äänimerkki, varoitusmerkki. Ja täältä löytyy sitten hätäseiskatkaisija, mikä pitää olla ylhäällä työskennellessä. Valitaan tuosta kilpikonna ja sitten valintakytkin, mitä käytetään, eli puomin nosto ylös. Sitten tässä on alavaunun kääntönappi. Ja teleskooppi ulos. Sitten kun työ on saatu suoritettua, niin ajetaan kone takaisin nippuun, eli samat liikkeet takaisin, eli teleskooppi sisään. Käännetään toi alavaunu. Ja lasketaan toi puomi tohon kuljetustuelle. Noin. Hätätilanteessa, jos tarvitaan käyttää varalaskua, täältä alavaunun alta löytyy kaksi tämmöistä kapulaa. Eli vapautetaan tuolta ruuvi ensin. Eli tuolta alta löytyy tämmöinen pieni putkenpätkä tähän käsipumppua varten, jolla veivataan. Ja sitten löytyy tämmöinen avain, millä saadaan tätä alavaunua käännettyä. Tästä alavaunun edestä löytyy pultti, mistä voidaan sitten kääntää tätä alavaunua manuaalisesti. Se on aika hidas kääntymään. Ja täällä on sitten valintakytkin oikealle vasemmalle. Halutaanko laskea pääpuomia alas tai teleskooppipuomia sisään. Nyt se on valittu toi pääpuomi alas ja tästä löytyy käsipumppi, mistä ruvetaan pumppaamaan, jolloin kori laskee alas. Ja sitten vääntämällä kahvasta vasemmalle saadaan sitä teleskooppipuomia sisään. Nostinta voidaan käyttää myös tästä alaohjainpaneelista, kunhan valitaan ensin täällä ohjauksessa tämä alaohjaus. Sen jälkeen valitaan nopeus, vaikka tuo kilpikonnan nopeus, jonka jälkeen sitten voi tehdä eri liikkeitä. Tässä koneessa on kaksi hätäseiskatkaisia, täällä alaohjauksessa yksi ja korissa toinen. Jos nostin ei toimi, niin huomioi, että ne hätäseiskatkaisijat on nostettu ylös tällä tavalla. Ja kun molemmat on ylhäällä, niin täällä palaa tämmönen valkoinen ledivalo. Nyt kun työt on saatu päätökseen, niin ajetaan kone takaisin nippuun, teleskooppi sisään ja kori tuohon kuljetustuelle. Nostetaan tukijalat ylös, ensimmäisenä nämä takatukijalat ja sitten etutukijalat. Ja sitten kytketään nostin autoon kiinni. Nyt kun ajorulastot on kytkettynä, niin voidaan tietysti samalla liikuttaa nostinta lähemmäs autoa. Käsijarru pois. Sitten vapautetaan nämä ajorullastot molemmin puolin. Ja irrotetaan virtapistokin.
Kiitos kun katsoit. Tsekkaa meidän muut videot täältä. Renta.